Amerikoodas 18 täällä taas ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja tällä kertaa videon aiheena on kuka? Kuuntele tänne sitä kakkaasmurfia. En mä ainakaan silläkään jo tälleen. Ups! Hajuin smurfinen. Tätä ei voi aina kuunnella. Kun selailin biisin, nää oli ihan väärä biisit. Mitä tässä levyllä on? Tässä on Smurfi kesä, matka Smurfi, potku kelkka, pipari purkki, hard rock Smurfi nuijaa, pikku Smurfi, kamera reitti, itse Murphy sana 10 kilo sanoo noin ja kun frenki tarvitsee ujo korvamaton lukunen. Joo, siinä se meni Smurfinille. Ketä kuuntelee tänne skakkaa musaa? En mä ainakaan. Enää. Vois muuten lotailla Smurfi-biisei. No juuri myös just löytyy kaikkee. No muutenkin on aika kakkalevy, kun ne arvon. Ei oo enää Smurfi-levyä toisin sanoen. Nyt tykätkö, kommentoida voi.